Hetki hiljaisuutta. Se on juuri päällä. Joo. Tervetuloa tänne TV2 akuuttimaailmaan. Täällä on Tepon temput tehty tässä samassa studiossa. Tepon temput ja akuutit kuviot. Ja tänään meillä on vuorossa Jacques Villeneuve erikoishaastattelussa, mutta se vasta katkon jälkeen. Tänään paljastuu, kuka tulee kaapista. Onko se Teppo vai Aholan Jussi? Jacques, anna puheenvuoro minulle. Minä Kiik. Sori. Mutta me oltiin Ruskari 77. Haluamme ottaa esille tässä näemme kaapin, joka on Hungarorin kisojen aikoina 78 rakennettu kaappi. 77 tuotiin toi kaappi. Ja tässä, tämä ei ole seinä. Tämä on kuka pompsahtaa kaapista? Unelmien poikamies! Haastattelu! No Jussi, miltä se tuntui pompsahtaa? Onko se Virkkulan Tuomas kuka haastaa? Joo, Kanarialintu. Tunnetteko te? Joo, ambulanssilla viedään ja poliisilla tuolla. Mulla on kysymys. Katsomasta. Yleisöstä. Jacques Villeneuve kysyy, miten tämä